Joo. Vesi virtaa lumen alla. Koko yön satoi. Rattoisasti. Mutta ei se minua häirinnyt. Olin niin väsynyt ja sitten otin vielä kemikaalia sisuksiin, niin minähän nukuin kuin porsas. En minä tiedä, miten ne porsaat nukkuu. Tässä on sitten viimeinen, mikä se on, hunajamukilin. Loppu. Mutta tänään sitä saadaan lisää. Muunamestari tulee piakkoin käymään ja tuossa on lista. Palaamiina sitten kaiken näköisiä elintarvikkeita. Joo. Kyllä. Joo vai, silloin kun tämä tauti alkoi. Siinähän tuli semmoinen tilanne, että ei oikein käynyt syönti. Se oli semmoista pakkosyöntiä aina päivälläkin. Joo, mutta nyt se taas sitten maistuu. Mutta sitten, mikä se yksi? Niin, se on se lohkeava jogurtti. Se tökkäs yksi, kaksi. Mulla on liian paljon syönyt sitä. Joo. Toen perää. Mihinkään aikaa se, no alkohan se jo 8 aikaa vissiin jo tiputtamaan pikkusen jo vettä. Samoihin aikoihin menin jo sitten hampaiden pesulle. Joo. Kyllä. Joo. Pitäisikö se tuo rammari ala pistää käyn? Joo. Sama repertuari kuin monella muunakin. Joo. Olisiko se tuo rotta pistettävä henkiin kanssa? Joo. No niin. Joo. Ja sitten sitä koodia taas. Siitähän se sitten taas lähtee, joo. Kyllä. Joo. Olisiko siellä päivityksiä missään teillä? Tuostahan se pitää, joo, noin. Tässä on kello 20 illalla, minä olen sammuttanut järjestelmän, joo. Harvinaisen aikaisin. Jotenkin oli semmoinen masentava olo. Ai, ai, ai. Joo, joo. 7.29. Ei kun 30. No.
niin. Joo. Kymmenenkö astetta sitä on tuota celsiuksia? Joo. On se kyllä kumma juttu, kun tämän ruton, mikä minussa oli, niin tuota, sen aikana ei aivastuttanut ollenkaan. Äskenkin, että jumalauta, 10 kertaa ainakin. Ja nenäkin piti niistä niin silloin ennen vanhaa. Joo. Kyllä, on siinä jotain omituista. Mutta ei se mitään. Tehdään tästä video ja en minä tiedä, pistetäänkö tähän mitään musiikkia. Eikä sitä laiteta, joo. Ei laiteta, joo. Kyllä se on, kun tuonne vesi virtaa, niin se on jotenkin semmoinen rauhoittava. Ja pellin napsuu tuo vettä, kun tippuu tuota ylältä. Joo. Ennen vanhaan, kun meillä oli oma kotitalo ja siellä oli saunassa pönttökiuasta. Ja siellä semmoinen sitten saunassa, kun ollut itse kukin, niin minä nautin siitä, kun se kiuas napsoi. Hämärätä oli ja himmeä sähkövalo vaan valaisi saunan ja hyvin himmeä. Siellä oli tunnelmaa. Joo. Ja se on kyllä hienoa kuunnella. Se jäi minun mieleen aina. Se kiuas napsu. Niin vähän samanlaista napsuttelua pitää tuo veden valuminen tuohon pellille. Joo. Tästähän tullut pitkä video. Joo, ihme kyllä ei ole ketään mennyt tuosta ohite, niin ei tarvinnut leikata sitten pätkiä, jos siinä on ihmisiä tai autoja mennyt. Joo. Päästetäänkö tuonne 10 minuuttiin, jos päästään? Joo. Oh. Semmoinen pölinä juttu, joo. Kyllä. Pesin muita hunajapurkkia tyhjiä, niin muonamestari vie sitten mukanaan, niin mamma saa laittaa sitten noita kaikkia soseita, kun tekee omenoista sun muista marjoista. Viime viikollahan, vai edellisellä viikolla, muonamestari toi monta purkkia tuonne omenaa ja mitä siinä on seassa, mustaviinimarjaa ja niitä soseita, niin pakkasessa niitä on. Joo, se on semmoista. Pistetäänpäs tämä nyt poikki kympistä kohdalta, niin rupeaa tuo vesivirtauskin menemään vähän heikohkohkoskin.